Tervetuloa mukaan tähän syväluotaukseen. Se sun havainto siitä linnusta, joka levitti siipensä ja pyrstönsä auringossa, se oli muuten loistava pongaus ja täydellinen aloitus tälle. Aiheena meillä tänään siis lintujen auringonotto. Että miksi ne oikein tekee niin? Joo. Ja tämä ei ole mikään ihan harvinainen juttu. Ilmeisesti ainakin 50 lintuheimossa tavattu tällaista käyttäytymistä. Juuri näin. Ja se sun alkuperäinen ajatus niistä loisista, se on tosi tärkeä osa tätä. Mutta kuten kohta huomataan, tämä on paljon monisiseisempi juttu. Käydään läpi ne 4 pääsyytä. Loisien torjunta tietty, sitten höyhenten kunnossapito, D-vitamiinin tuotanto ja lämmönsäätely. Okei, kuulostaa hyvältä. Mennään siis asiaan. Aloitetaan siitä ilmeisimmästä, tai siitä mitä säkin ekana ajattelit, eli loisista. Eli aurinko todella auttaa lintuja, niitä vastaan siis täitä ja punkkeja ja muita ulkoloisia. Mutta miten ihmeessä? Siis pelkkä aurinko? Joo, se on yllättävän tehokas monellakin tapaa. Ensinnäkin ihan se suora lämpö. Höyhenpeitteen lämpötila voi auringossa nousta siis todella korkealle, jopa yli 60 asteeseen. 60 astetta. Sehän on ihan kuin joku minisauna siellä höyhenten välissä. Jep, ja se on siis monille loisille ihan tappavaa kuumuutta. Tutkimusten mukaan jo muutama minuutti voi riittää tappamaan ison osan vaikka höyhentäistä, tyyliin yli 80%. Oho, aika tehokasta, mutta eihän se lämpö voi olla ainoa juttu. Ei suinkaan. Sitten on se auringon UV-säteily, se näkymätön osa valosta, joka polttaa meidänkin ihoa. Se on myös haitallista loisille. Voi vahingoittaa niiden perimää, sitä DNAta. Aivan. Ja itse asiassa loisit ihan aktiivisesti pyrkii välttämään sitä UV-valoa. Eli ne yrittää piiloon siltä. Juuri niin. Ja 3. juttu on se, että se lämpö saa ne loiset liikkumaan sieltä piiloistaan. Ja kun ne liikkuu, niin lintu voi sitten helpommin napata ne pois nokallaan sukkessaan itseään. Nerokasta. Ja oliko jotain näyttöä siitä, että tämä oikeasti toimii? Siis että linnut ottaisi vähemmän aurinkoa, jos niille ei ole loisia? Joo, on sellaisiakin tutkimuksia tehty. Kun lintujen loiskuormaa on keinotekoisesti vähennetty, esimerkiksi jollain kaasutuksella, niin ne on vähentäneet auringonottoa. Selvä. Ja tietysti tummemmat hövenet imee enemmän lämpöä, mikä varmaan tehostaa tätä loisten tappamista. Kyllä, mutta siinä on se kääntöpuoli, että myös se linnun oma ylikuumenemisriski kasvaa. Totta kai. Tasapainoilua. Mutta tässä kohtaa tämä muuttuu siis vielä kiinnostavammaksi. Tämä auringonotto ei ole pelkästään loisia varten. Sanoit, että se liittyy myös höyhenten hoitoon. Aivan täsmälleen. Linnuillahan on siellä pyrstön tyvessä sellainen sukarauhanen. Se erittää sellaista öljymäistä ainetta, ja lintu levittää sitä öljyä höyheniinsä. Joo, on nähnytkin lintujen tekevän sitä. Mihin se auttaa? Se suojaa höyheniä ja pitää ne joustavina ja vettä hylkivinä. Ja nyt se juju on siinä, että auringon lämpö tekee tästä öljystä notkeampaa. Eli se levittyy helpommin ja tasaisemmin koko höyhenpeitteeseen, kun lintu sitä sukii ja levittelee siipiään auringossa. Aha, eli se siipien levittely ei ole pelkkää lämmittelyä tai loisten karkotusta, vaan se voi olla myös osa tätä höyhenten voitelua. Juuri näin. Hyvin hoidetut höyhenethän on ihan elintärkeitä lentämisen ja myös eristyksen kannalta. Jep. No entäs se D-vitamiini? Tarviiko linnutkin sitä auringosta niin kuin me ihmiset? Kyllä vain, ihan samalla tavalla. Linnut tuottaa D-vitamiinia ihossaan ja itse asiassa myös siinä sukarauhasen eritteessä. Ja se tapahtuu nimenomaan UVB-säteilyn avulla, eli tietyn aallonpituuden auringon valon vaikutuksesta. Okei. Ja mihin ne sitä D-vitamiinia tarvitsee? Se on tosi kriittinen kalsiumin aineenvaihdunnalle, eli vaikuttaa luiden ja nokan vahvuuteen ja kasvuun. Tämä on muuten hyvä muistaa, jos pitää lintuja sisätiloissa tai häkissä. Tavallinen ikkunalasi nimittäin suodattaa pois just sen tärkeän UVB-säteilyn. Eli vankeudessa elävät linnut voi kärsiä puutoksesta, jos ne ei saa erityistä UVB-lamppua tai pääse ulos aurinkoon. Juuri näin, se on ihan todellinen riski. No onko tämä D-vitamiinin saanti sitten yhtä iso syy ottaa aurinkoa kuin vaikka ne loiset? Vai miten nämä vertautuu? Se varmaan vaihtelee paljon. Ja 4. tärkeä syy on sitten se ihan peruslämmön säätely. Linnut käyttää aurinkoa ihan yksinkertaisesti lämmittääkseen itseään, erityisesti kylmien yöiden jälkeen, tai jos ne on vaikka kastuneet sateessa. Joo, sen voi kuvitella.
Varsinkin pienet linnut varmaan jäähtyy nopeasti. Kyllä, ja nuoret linnut tekee tätä usein. Ne voi kääntää vaikka tummimmat höyheensä aurinkoon päin ja levitellä siipiä, jotta lämpöä kertyisi mahdollisimman tehokkaasti. Eli ihan selviytymiskeino. Onko myös päivänvastaista, että ne yrittäisi viilentää itseään auringossa? Se on harvinaisempaa, mutta joillain tiettyillä asennoilla ne saattaa myös pyrkiä haihduttamaan ylimääräistä lämpöä. Mutta pääasiassa se on lämmittelyä. Okei, eli yhteenvetona, mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa sinulle kuulijat. Kun näet linnun paistattelemassa päivää, siinä voi olla monta rautaa tulessa. Just niin. Se loistorunta, höyhenten hoito sillä öljyllä, D-vitamiinin tuotanto ja kehon lämmittäminen, nämä hyödyt ei siis sulje toisiaan pois. Lintu voi saada useita näistä eduista ihan samalla siipien levityksellä. Se on uskomattoman tehokas ja monikäyttöinen sopeutuma. Aivan. Ja se, mikä syy on milloinkin se päällimmäinen, riippuu sitten varmaan lajista ja tilanteesta. Jep. Lajista, vuodenajasta, linnun yleiskunnosta, siitä loiskuormasta, monesta asiasta. Se näyttää hyvin sen lintujen käyttäytymisen joustavuuden. Eli sama asento siivet levällään voi palvella eri tarkoitusta eri päivinä. Mutta eikö tässä ole riskejäkin? Maassa tai oksalla siivet auki oleva lintu vaikuttaa aika, helpolta saalilta. Ehdottomasti on riskejä. Ylikuumeneminen on yksi, etenkin kuumina päivinä. Ja juuri kuten sanoit, se alttius petoeläimille on ilmeinen. Maassa auringossa oleva lintu on paljon haavoittuvampi. Ja UV-valon avulla. Mutta se on samalla ihan välttämätöntä höyrenten kunnossapidolle, sille elintärkeälle D-vitamiinin saannille ja ihan vaan lämmönsäätelylle. Aika monimutkainen ja elintärkeä paketti. Kyllä. Ja tämä jättääkin sulle kuulija hyvän pohdittavan. Miten meidän ympäristön muutokset, niin kuin ilmaston lämpeneminen, joka muuttaa lämpötiloja, tai kaupungistuminen, joka voi muuttaa auringonvalon saatavuutta, tai luoda niitä lämpösaarekkeita, miten ne vois vaikuttaa lintujen kykyyn harjoittaa tätä elintärkeää käyttäytymistä tulevaisuudessa? Aivan. Se muuttaa tällaisen arkisenkin havaintokysymykseksi, jolla on merkitystä ihan lajien suojelunkin kannalta. Juuri näin.